No modesta modesta, se on kenraali täällä, tää on kenraalin pelikanava. Mä menin CD-on.comista tilaamaan edullisesti siis alennuksesta tommosen M2-liittimeen olevan tommosen pitkän tommosen muistikortin eli SSD-levyn, mikä kiinnitetään suoraan emolevyllä olevaan M2-liittimeen. Samalla kun mä sen tuossa asennan, niin mä ajattelin, että tässä miksei. Multa on monta kertaa kyselty, että mitäs koneetta sulla siellä on ja millainen tila siellä on ja miten sä videoita teet, millaisissa olosuhteissa, joten yhdistetään se tähän samalla. Eli tää on, samalla mä kerron tuosta uudesta muistista, mutta enemmän keskitytään koneeseen ja siihen, mitä se on syönyt ja huonesetappia. Eli aloitellaan videon kanssa nyt. Dodii, nyt ollaan päästy tänne kotistudioon, eli tää on, niin kuin sanoin, ei tää mikään sen ihmeellinen oo. Tää on keittiössä oleva huoneisto. Ja tässä nyt on tää juttu, minkä mä otin, ja tuolla taustalla näkyy mun vanha studiovalo ja uudet studiovalot, nämä tuossa noin, eli ne on millä me valaitsen itse. Ne tosiaan aikaisemmin mulla oli tämmönen kaveri lämmitti mun huonetta ihan mukavasti, mutta nyt nää tällaiset on LED-valot jutut, mitkä nyt auttaa tuossa huoneita. Eli tässä striimauksen valaisemisessa. Joo, ei sen hirveä, mä oon realistinen. Help me, Jinx, or anyone else. My PlayStation is aika tyypillinen, ehkä pitäisi jossain vaiheessa siivota, mutta tää on mun työhuone, keittiö, pelihuone, muuta vastaavaa. Ja tämmönen, ei tää mikään ihmeellinen on. Tää on 500 gigatavun Crucial MX. 500 gigan 100 M2 2280 SSD. Mehikossa tehty Crucial on tehnyt, nyt tuli postissa, se oli tosiaan alennusmyynnissä tossa noin, sen takia mä sen ostin. Ja katsotaan, mikä, laitetaan se tonne koneeseen kiinni ja katsotaan, että on, mitä ton koneen kanssa käy, että räjähtääkö se vai mitä vastaavaa. Sitten yritetään sillä siirtää toi mun käyttöjärjestelmä, mikä on 50. Ja laitetaan se tuossa noin ja mä kerron tuossa vähän sitten. Ja kaikkea muuta rautaa mun koneesta löytyy. Koska se on, tää on ihan hyvä hetki tehdä ja siivota toi sotku tuosta työpöydältä kerrankin, niin kun on tuolla tietokone jouduttu ottamaan tuohon lattialle, otetaan asennusruuvari, päivänsä parhaat näynyt niin kuin tämä tupettajakin. Katsotaan sitten samana, mä voisin vähän kertoa ja näyttää, mitä kaikkea kivaa toi mun kone on syönyt. Eli tässä näin on tää mun tietokone koko komeudessaan kautta kaameuksissa. Näytellään ensin sen takapuolta ja katsellaan tuossa samalla. Mä pistän kun se on, niin tehdään toi pölyimurin. Tehdään toi pölyimurin kanssa tää huvaushuolto samaan tein. Okei, täällä on, tää nyt ei pahemmin oo pölyä. Kärjetetään tosta noin, eikä täältä löytyy mun, ja täältä löytyy mun koneen sisusta. Ja mulla on vielä semmonen harvinaisuus. Tää on sentään 100-liitännäinen DVD-ROM-asema, ei ole edes kirjoittava sellainen. Sitä ei ole pari vuoteen tarvinnut. Mä olen tänne, onks tää Asaka-merkistä, äänenvaimennusmuovia laittanut. Sitten löytyy Cooler Masterin 12-senttinen tuuletin. Sitten sieltä löytyy 16 gigaa muistia. Tässä kamaluudesta löytyy meillä vanhaa perinteistä levyä. Ja siellä on jossain roikkuu mun käytislevykin. En tiedä missä se tänä päivänä on. Se on todennäköisesti täällä jossain. Jossain kuitenkin. Ja sitten näytön ohjaan. GeForce GTX, tää on Titan X. Näytön ohjaan, katsotaan osuuko kameraan yhtään mitään. Ja sitten on Corsairin RM850i 500 lähde, ja sähkö on keksitty sitä varten, että se kerää pölyä, niin kuin yhdessä biisissä olisi ollut ype viisi kun lauloo. Sitten katsotaan mitä muuta täällä on syönyt. Laitetaan tää hieman nurin. Sitten jatketaan tätä koneen katsomista, eli tosta myös tuo virtalähde, ja mä löysin sen täällä näin. Hienosti asennettu. Tässä on mun Samsungin SSD.
levyä missään mun käyttöjärjestelmä. 120 8 gigaa, joo. Siellä on mun käyttis, täällä on mun pelilevy. Sitten mulla on kaksi flektituuletinta tuossa edessä. Ja tää mun kone on oikeastaan tässä tällainen. Ja toi tulee tuonne noin toi muistiasennetaan. Ehkä joudun ottamaan ton näytön ohjaimen myös irti. Ja edestä tää on mun hirviö. No, täältä näin näkee. Pölyä on. Asus, korsaile ja muuta hienoa juttua. Mutta tätä vois hieman tässä samalla alkaa imuroimaan. Eli siinä on vielä toi. Laitetaan vielä toi. Kyllä ollaan tätä esitellä. Voin tätä esitellä. Tänään näin tosiaan ollaan taiteellisesti. Olen tämän Flexilasin kanssa. Ja kattokaa. Jee, mun Obi-Wan Coasti näkyy. Force Coasti näkyy siellä. Ja kännykällä kuvataan. Eli tämmönen läsi näkyy. Eli läpinäkyy systeemi on. Joten mä otan ton imurin tosta noin ja aletaan imuroimaan ja laitetaan muisti sisään ja no niin, siinä se paska on kiinni. Siihen ei mennyt kuin 15-20 minuuttia, kun aina toi ruuvi tippuu. Nyt saa semmoista, tossa on tuonne pien ruuvi, niin se aina tippui tonne noin. Sitten sitä sai kalastella, se tippui tänne, kun mikäkin Tetris-palikkapeli. Ja tästä näkee tosiaan Asus Z170P on tää emolevy ja nyt tässä on otettu toi näytönohjaan pois, niin mä pääsin tuohon crucial muistin sain tuohon slottiin kiinni, joten se on nyt siinä, niin toivottavasti nyt pysyykin. Tosiaan juu, pienen siivouksurakan jälkeen löytyi jäänkaikki se vanha radion näytönohjaan ja unohda DVD Blu-ray. Tässä on seuraava huippuhieno laite nimeltä videonauhuri. No niin, nyt täällä on tavarat poissa. Tuossa on toi mun, näkyy paremmin toi lampputeline, mistä on modattu tollanen mikrofoniteline. Ja tuolla on toi mun vahvistin kautta toi mixerboardi, mitä mä käytän. Mä laitan nyt tähän kaikki tavarat takaisin. Ja tuolla on toi mun normi webbikamera, mitä mä käytän. Et tää on mun työhuone. Päästään tuohon pikkuhiljaa tuolta. Niin kuin näkyy, vielä on projektia jäljellä. Eli laitetaan tuo tietokone tuohon paikoilleen ja niin edelleen. Ja no, missä tuo? Tosiaan joo, nyt on toi, saatiin tuon M2 SSD-levy asennettua ja se kone toimi. Mä sain hienosti tuon levyn vapaattua niin, että ei tarvinnut käytistä asentaa uudestaan, vaan mä sain kloonattua vanhan SSD-levyn tuonne tikulle. No, tässä oli samalla hieman tuli siivottua tuota työpöytää ja samalla tuli näytettyä teille, mitä kaikkea kivaa mun työhuoneesta löytyy, eikä keittiössä olevasta työhuoneesta ja mitä mun kone on syönyt ja millaisissa olosuhteissa mä täällä asentelen ja teen kaiken näköistä juttuja. Ei mitään muuta kuin pistää kanavaa tilauksen, mun nimi on Kenraali ja videolle peukkua ja kertokaa tuonne kommenteissa, että millaisia koneita ja keittiöhuoneita, missä teidän tietokoneet yleensä on ja niin edelleen, että niin ihmisiksi pelataan kun tavataan. Se on seuraavan kertaan ja moikka! Tilatko mun kanavaa, se tekee muut iloiseksi. Tilatko mun kanavaa, uusia videoita koko ajan. Tilaa kanava ja kaverille kerro huonekaverille.